sammuset täällä. Mutta nyt vielä vettä. Tää rinta on ihan. Ihan kuin olisi joku varmi. Miksei se oikein kaunti? Ja osalla varmi. Osalla on tietenkin tavoite saada todella puolella. Laidas menee. Roolaa yksin tällä puolella. Siellä on ammatti. Toi on aika nopeeta. Hyvin se Sanna pärjäsi rintauudillakin. Ihan hienosti menee. Moro Mikko. Moro. Sami on kyllä jyrki mies. Hyvä uinti. Joo, se oli kaikki. Maiju, hyvä. Tää sitten. Jonna tulee nyt ja kannustatpa sitten. Kannusta. Hyvä Jonna! Hyvä uinti! Hyvä Jonna! Ei yhtään löysiä! Hyvä Jonna! Huomas onneksi mennä kiveen pitkin. Kato kun pystyn sen mukaan pistää ne kengät jalkaan. Silloin täyttiä niistä kengät. Kyllä. Koska Sami tulee? Nyt tulee Sami tuota. Toi sininen hihan. Mies ensimmäisenä seuraavalla. Näin se kyllä! Nyt Sami tulee! Nyt tulee! Minuutti kaikki. Hyvä Sami, minuutti Kaikkoseen. Minuutti edellä Kaikkonen. Minuutti perässä. Hyvä Santeri. Oi.
kedejä nyt tulee paljon. Mikko, se ei kahdeksan. Joo, ei kannattaisi. Neljä. Miehistä ehkä neljä. Minuutti oli perässä toi Jonnaa. Hyvä, hyvä, Tero! Kaikki on Tero! Se kiveä pitkin. Hyvä Jyrki! Jyrki kiveä pitki! Kiveä pitki Jyrki! Kiveä pitki! Kivelle! Mennään pikkusen mukavampi pistää sit yhden kentän jälkeen. Usein vähän kilpailijoita, mutta nyt on niinku, nyt on tota niin, monen tasosta. Nyt on monen. Nyt on hyvä just tää. Tää on just tommonen kisa. Hyvä Timo! Kiveä pitki! Ei kuule, kun on kuulupas. Hyvä Matu! Hyvä Emmi! Raimo! Hyvä pitki! 8 minuuttia Aimolle. Tulee Jaan. 8 minuuttia. Joo. Kaikkonen tuli 5.15. Hyvä Larja vaan! Oi sun. Oikeeta peliä. Oli triathlonin koulussa niin. Aha. Hyvä, hyvä. Voiko mennä kohta uimaan? Tän kolme. Iskä, voiko mennä kohta uimaan? Ei voi nyt mennä, kato kun... Näetkö, siellä tulee kilpailijoita? Niin... Kaksi vielä. Niin tuo tulee, kato vielä. Ei, ei voi mennä vielä. Huomenna. Mennään. Huomenna.